Your ass. Mä nyt oon vetänyt mun tiimiin, että en tiedä missä kunnossa mulla olikaan noin mun jengi. Raisa ja Kalabys, ei oo mitään hätää. Ei oo mitään hätää, meneekö muillakin hetkessä offline? Aika alkaa striimi. Okei, koska mulla äsken katsoi tää peli. Meni hetkeksi disconnect, mä ajattelin se oli vaan peli, mutta on koko striimi katsoi. Perhän. Nyt toimii ilmeisesti kuitenkin vai? Okei. Tässä Waterblade Rise ja Riberi pois ja kankikentä. No nyt ainakin mulle esikatselu pelaa, että ilmeisesti taas toimii ihan striimikin. Pahoittelut meni ihan ohitte. Ette missä on mitä. Tosiaan pelikin meni offlinen. Mitä ette missä on? Ai houtsikki, et säkin saa expa. Nesla on vähän niin mun aset täällä eniveen. No houtsi, no aina houtsikin kimpus. Myrkkyjä tulee päällä ja kaikki hyökkää se. Aina, ne kiusaa sitä. Houtsikki. Okei. Itseasiassa tehdään tällä. Itseasiassa joo, hei Waterblade tuohon ja... Tässä vaikka chain lighting. Tekee itsensä vähän damakea, mutta tehkööt. Oho, Hei tässä viaalikäyttöön itseasiassa. Hilataan ne kaikki sillä. Mitä toi joku tyyppi leijuu tuolla taustalla? Se on toi tyyppi, toi Lathuria leijuu siellä äsken siellä Paddle-ruudun taustalla. Ja mikäs muu? Aa toi. Okei, vaihda taas. Mitä se ei vaihdakaan? Mennään... Aa, itseasiassa kyllä se melkein kannattaa vaihtaa, koska Skunch on erittäin heikko tuolle Barnsheelle. Ja heitetään kentälle kanki. Sä heität Waterbladen magmiksen. Sitten chain lighting. Ei chain lighting vaan electric storm molempi. Tässä ei sit tarvi. Toisaalta toi tekee damakea saivattiin myös. Heitä vaan toi. Ei niin väliä mitä tehdään tuon toisen kanssa. Upsee henki. Se haittaa se kuolee nyt ja Warmshin kuolee myös. Nelinkertaisen damaken. Se on mental ja flying, joten siksi. Sitten siellä oli joku yksi jäljellä. Ukama. Mikä oli Ukama? Niin se oli toi.
Se oli toi. Noxus bombi ja Venom's Claw. Ihan kuollu. Toi. Tappakange, ei käytäkö. Tuo on tietysti kumminkin ei tapa kankea, että toi kuolee ihan mihin vaan, joten käytetään se. Sä voit katsoa ihan mitä se on lystä. Uff, kanki kuoli enivä. Oo, oh, saatiin saipatilla vähän enemmän expo. Ja taas tuolla taustalla näkyy joku toinen pelaa. Se leader vissiin tossa jo, mutta mä taidan mennä vähän backpackiin, käydä hiilaamassa. Emma Bird Loop. Okei. Okay. Noin. Hiilaamme sinne liideriin, niin ei alkaa sen takia sitten hävitä. Nää liiderit on kyllä ollut yleensä aika yllättäjiä. Just niinku leveli vähän korkeampia kuin noilla aikaisemmilla treenereillä ja usein sitten joku erittäin spessu Temtemi siellä mukana kanssa, että mihin en osaa reagoida. Se on ihan siistiytty kyllä. By the way, tossa uuden kodin Warzoneissa Battle Royale on jännä, se on kaikille ilman tarjottavaksi. Onks se jännä? Se on Battle Royale, onks se siltikään jännä? tuolla on iteme. Se on myös Battle, missä saadaan pienet ylimääräiset expat vielä. Laitan nääkin. Laitan nääkin ja käydään sen jälkeen luultavasti. Tässä mulla on se viali. Mä voin ottaa nää käyttää viali ennen sitä leaderi. Kun mietin Activisioni. Niin en tiedä, toi on nykyinen trendi, ne yrittää sillä kallastella jengi. Kivaa on, mutta... Ei katsi. Krampa! Heitäpä Fierce Claw Krampahin ja sää Venom's Claw Taifu. Sama juttu uusiksi Typhoon ja Venom... Eiku, just toisin päin. Fierce Claw, Krampahi ja Venom's Claw, Typhoon. Ei riittänyt tällä kertaa. Mä tulta kyllä enemmän viimeksi. Oi se mitä, se kuolee ensi vuoro. Ah, sitä poitteensa, okei. Okay. Käy sekin. Temtempeli on tietokämpeli. Joo, tää on PC:llä Steamissa saatavilla. Ja myöhemmin on puhuttu konsoliversiosta kyllä myös. Magma Cannon. Okei, katsotaan oppisikohan tuota. Ei opi kuka, ei Striberi. Mennään puskaan, niin päästään äkkiä tänne alkuun. Katsotaan tää puoli kans vielä. Sielläkin on... Saipati kuoli, no ei se mitä.
Ups. Noniin, sit sää vielä. Did dad send you Felicion, terve, your father? As is obvious from my name. Onko? Okei. Okay. Mä haluaisin Temtem pelin Switch. Mun käsittääkseni se on lupautu kyllä, mutta siihen voi mennä aikaa. Tääkin on kuitenkin Early Access vielä. Mä luulen, että se tulee vasta kun koko pelikin tulee, eikä välttämättä heti silloinkaan. Okei, okay, Fieresklo Tuvaihi ja Raiberi helvettiin kentältä. Nesla-kentä. Pitäis alkaa miettiä nimeä animaa. Joo, se kannattaa etukäteen miettiä. Toi on se, mihin menee eniten aika. Karanteenisaari voisi olla aika ajankohtainen. Se olisi hauska tuossa nyt ja ei enää seuraan päivänä eikä varsinkaan vuoden päästä. Mut se on tärkeintä, se on se yhden hetken hauska. En mä tiedä, onko se senkään aika hauska, mutta kuitenkin. Harmi, kun ei ole Switchiä. Niin, tää on hyvä laite. Hei, Fire Tornado! 145 damagea, 22 stamina. Kolmannen vuoro isku. Okei, okay, Fire Flame on 4-5, mutta stamina 7. Okei, okay, Embers on vaan parempi versio. Mitä se toinen kyllä spesio, toinen fyysinen. Mitäs roari? Laskee attackiin, mutta kolmannen vuoron isku. Kyllä mä melkein, jos mun pitää kolme vuoroa ottaa isku, niin mä heitän sit mieluummin joku Fire Tornado, mikä tekee vaikka tappaisikin. Mulla on aika monen nyt melkein tämmönen tappoisku, toki 200 stamina ei vielä niin paha oo. Joo, heitän toi. Tontila. Teko Animal Crossin nimeä? No siis saari. Saarelle pitää keksiä nimi, juu. Ja sitten tietenkin sun hahmolle sitä nimeä itse mukaan. Mutta saarella ainakin joku nimi on hyvä keksiä. Okei, okay, ja sit ottoi itemin tos mukaan ja... Prevents burn status condition, nice! Tuo vois heittää jollekin. Heitä vaan purtti. Okei, okay, heitä viaali käyttöön, niin tarvitsee käydä Pokemon Centeris. Noin. Ja sitten se item, minkä mä äsken sain. Missä se on? Täällä. Pansun screen. Neslalla ei oo mitään itemiä. Neslalla ei silleen panikoi siitä, mutta se on muutenkin ihan mun S tuonne, heitän se sille. Sattuu olemaan meillä, katsotaas. I am Paul from Pooh. My name, home is over at Nord 4. Wish I could rename my town. Oh no. Siinä on hyvä. Siinä on hyvä nimi. En ole vielä keksinyt, kun en ole tiennyt, että pitää keksiä. Juokan, se on just pahinta, kun pitää siinä hetkellä miettiä joku nimi, niin se on pahinta. Pitää ehdottomasti etukäteen miettiä. No heitän tuon Fire Chipi tuolla Raiberin, vaikka se nyt ei tee tässä maassa yhtään mitään luultavasti, mutta sen varat se tekeekin. Ne mun nyt aika turhii. Mitä mä heitän tän Neslalle? Kun Neslahan hiilaa itseään, kun se ottaa sähköisku. Jos sillä on tää itemi, niin saako se ekstra hiili?
Mä en tiedä, mutta se täytyy ehdottomasti testailla jossain kohtaa, mutta ei ehkä tässä. Miksei? Sen mä en halua tuolla burn. No toisaalta sitten... Onks se niin väli? 30 myöhemmin, nimi, jep. Totahan se on. Mä olis periaatteessa antaa tälle ton Lightning Rodin. Kokeilla, jos pystyy hiilasta jossain kohtaa, tai vaikka skuntsille sit on. Joo, tän sille. Pansun screen. Saipa täälläkin, täällä on joku vesi-isku juttu. Heitän skuntsille kuitenkin. Joo. Kyl. Täällä mennään. Oh no. No, missä onks tuo arkun tosta? Miten helvetis? Joku niin mä lähdin tässä päässä mennä pois jo ennen kuin mä seten. En sen verta kattonut eteen. Lähdin hiilaamaan. Okei, okay. 1, 2, 3. Okei, 3. 1, 2, 3 ja nyt. Alright. Sit tulee se joku dojomestari. Katsotaan vielä squadi, okei. Okay. Neslo mä periaatteessa halusin säästää, mutta toisaalta... No joo. Loppupari valkkoa on kankea Nesla, ihan vaan koska toi hiilas Nesla. Melkein täällä Raiden Reuvan mukana ja Houchikki. Houchikista voi olla hyötyä, mutta kun ei tiedä vielä mitä on tulos vastaan, niin... Niin. Joo. Joo, mennään täällä. Ja sitten Kangella on myös se myrkkyisku, niin se on hyvä, jos se tulee Nature Temtemiin. Samoin Saipatilla on myös. Joo. Täällä vaan. Sitten se selvi, ei se voi etukäteen oikein. Tietää. Okei. Okay. Of course. Jees. No niin, otella. Jonsu, hei hou. Hyvä, kako, hinaa. Terve, moikka, mitä kuuluu? Serniit, ja mikä? Okei, toi on sen magnisen evoluutio, ja toi on sen yhden toisen evoluutio, mikä oli joskus nähty todennäköisestikin. Joku ollaan mä Sernif ennenkin nähty. Okei, eli Sand Splatter Mastioneen ja Venomous Claw Sernifi. Uff. Okei, 3-3 on noita leveli. Kyllä mä veikkaan, että sen voimakkaan mennä onkin 3-5 vähintä. Jaiks. No noinkin teki noin vähän damakea. Oh no. Mä voin olla pulas. Okei. Sans Splatter 3-5. Ehkä tää tekee enemmän damakea ihan haito utsil vaan. Vaikka onkin normi damake. Ja jatka sää Venomous Clawsia. Uff. No joo, teki se vähän vissi. Plus se nukuttaa. Entäskö tää skunt saattaa kuolla lähiaikana, jos tekis tuon toi itsemurha? Entäs ei se ole itsemurha? On musta minun sen väliä, kun on 2-3. Jos te heittää Mastionen tuon ja Saipat, sä luultais kuolet nyt, mut... Mitä sulki jos toi itsemurha isku? Heitä se itsemurha isku. Se on paremmin priori... Okei, sitten nyt vaan mittaa, ois pitänyt vaan heittää tuon. No. Ei se mitään, skuntsi hoida homma. Ei ihan. Mut okei, nyt. Rage, okei. Okay. Okei, okay, mä voisin periaatteessa heittää Neslan nyt sinne. Jo, tässä vaiheessa. Joo, ja sit sieltä Chain Lightningia vaan. Chain Lightning tappaa todennäköisesti ton Mastionen ainakin. Ja sit heittää Fierce Glovin. Uff, sä oot niin lähellä kuolella, mutta kyllä sä nyt yhden Serifin päihität. Chain Lightning Mastione.
Hyvä. Tuo on fine. Nice. Noni. Nesla, näytä niille. Rip Skunch, mutta ei se mitään. Sille ei voi mitään. Tää ei näytä hyvät. Tää ei näytä hyvät. Noi. Ei kuulu Serenify vieläkään. Oh no. Puolet tiimistä on kuollut, mä en ole yhtä katsottu alas. Tai yhden sain alas. Houtsikki vai Kanki? Kanki on, kun se voi hiilaa tota Nesla, niin se on siitä hyvä. Ja silloin on Oxus-bombi. Toisaalta sen takia mieluummin säästelisin sitä ehkä myöhemmäksi. Mut toisaalta se pitää Neslaa. Se tukee Neslaa niin hyvin, että heitä se nyt vaan. Okei, okay, Kinu. Mikä säkin oot? Okei, okay, Nature luultavastikin. Tai sitten olisiko yleensä joku Nature tuli. Ei voi tietää. Okei, okay, Noxious Bombi Kinuun. Itseasiassa molemmat Chain Lightningin. Koska molemmat hiilaa Neslaa sitten. Kinuun luultavasti ei tee paljon damakea. Ouch. Cernip kuolee varmasti. Ja saman hiilataan Neslaa. Nice. Hyvä. Nesla level ja Ukama. Okei, okay, nyt Noxious Bombi Kinuun ja Chain Lightning Kinuun, koska sitten osuu Ukamaan ja Nesla. Skunk kestis. Hyvä Kanki. Nice, hyvä Kanki, hyvä Kanki. Ei Kanki aika lähde kuolemaan. Jos mä käyn tänne, se tappaa itteensä. Electric Storm osuu molempia, se on aika voimakas. Sekin tappaa tämän Kangen itteensä, mut mä luulen, että tässä vaiheessa se on melkein paras. Itse asiassa oliko tää prioriteetti? Täällä on normin prioriteetti. Miten sitä nopeus menikään? Tää ei tainnut olla nopein tuolla. Mitäs oliks se? Kyllä se... Heitän se kuitenkin, ihan sama. Ja Chain Lightning täältä. Joo. Ei, nyt kuoli Kangen jo, ei ehtinyt hyökkäämään. Ei hyvältä näytä. Autse, mä satun itteni väsymyksen takia. Melkein tässä kohtaa... Mä vaihdan... Okei, Raiveri. Kokeillaan. Se on level 25, mut... Kokeillaan, jos se sun tulis mun sisään. Embers. Kinuun. Ja sit sä, sut vaihdetaan pois, koska sulla on väsymys. Vaikka sä oot melkein kuollut, se on melkein ihan sama. Mut sä joudut kuitenkin lepäämään. Jos mä saisin myöhemmällä vuorolla... Chain Lightningiin kiinni. Tää on vähän... No en mä enkä muuta voi tehdä. Koska item toki on vaihtoehto, mutta mä en oo tähän mennessä nyt käyttöön, enkä halua auttaa niitä nyt käyttämistäkään. Joten mennään ilman. Mutta ensi kerralla taas tiedät, että me tiedetään mitä me tulos vastaan niin ensinnäkin. Ja Rip Riperi. Voi ei nyt... Voi ei, nyt Nesla on huono paikka. Oh no. Not cool. Okei, toivottavasti satut itteä. Matkaan höpömon. Okei. Okei, ongelma on se, että... Nesla on täällä puolella areena. Koska sen ability on toi Chain Lightning, mikä hiilaa sitä itteä. Mä olisin vaikka Ukamaan. Tappaa mun Houtsikin. Ja hiilaa vähän Neslaa. Mä en usko, että se on tarpeeksi. Plus toi Kinu on aika lähellä... Ehkä kuolemista. Ja Chain Lightning tappaa joka tapauksessa Houtsikin. Joten mä voin Chain Lightning heittää Ukamaan tappaa oman Houtsikin. Onko mitään prioriteetti isku? On, hei, tos on parempi prioriteetti. Mä en täällä tappaa ton Kinun ensi. Ja tapaan sit oman Houtsikin, mutta sen on tässä vaiheessa pieni harmi. Moro vaan tosiaan peipaska. Ei ihan kuolla. Mut se tappaa itseänsä kyllä. Se on niin vähän stamina. Ja Houtsikin kuli enemmän. No, juu, se nyt ei haittaa. Se oli... Ihan fine. Tästä on parempi melkein, koska nyt me osutaan kakkosena itteemme. Ei hitto, stamina on edelleen alhaa, mä muistin taas toimia eri tavalla. Jotka se kuoli ja mä hävisin.
Okei. Jep, jep, jep. Okei, no ensi kerran tiedetään, mitä tulos vastaan täällä. Mut samaan aikaan mä luulen, että mun olisi hyvä grindaa tota mun Raiberia ennen kuin mennään sinne takas. En mä usko, että mulla muita oikein tarvii grindaa, kun mä en halua olla ylilevulinenkaan, niin. Korkeataankin 3-5, jos laittais se ton Raiberin 30 vaikka, niin mä luulen, että se olisi ihan riittävä. Kun ei iso kiva olla ylilevulinenkaan, niin mä luulen, että levet on ihan fine. Nyt vaan osataan varautua ensi kerralla, että mitä se oikeesti tulee. Esimerkiksi siinä alussa heti se... Siitä halutaan äkkiä eroa. Mä voisin esimerkiksi aloittaa Saipatilla ja Kangella, heittää molemmin sen myrkkyiskun siihen niin kauan, että se kuolee. Ja sen jälkeen miettii niitä muita. Joo, se oli vähän semmonen seinä. Se heitti heti kun ability alkuun, että se hiila sitten ja moro vaan hungris kuirakin tosiaan. Mihin se pikeli voisi samaistua, katso taas. Give me signals to sleep, the entire day goes to bed, my body. Well, now I'm not doing it. Ai vitsi. Ei oo kyllä ongelma. Kyllä. Menee makaa tuohon, niin mä voin makaa sen koko päivän ilman mitään ongelmaa. Mut joo, mä luulen, että tää riitti täältä erää. Ensi kerran mennään uudestaan tuonne gymille. Jos mä jaksan, niin offstreamis mä en grindaa Raiberi. Mä luulen, että se on aika plääni. Uhu. Oli kiva pelata. Päästiin aika hyvin progressiin. Päästiin se, mikä Team Rocket luola ensin. Ja sit päästiin se toinen Team Rocket luola. Johonkin suuntaan hostiin vielä. Kiitoksia vain itsellenne. Katsellaan tätä. Ensi viikolla tosiaan mä haluan jatkaa tätä Samus Returnsi joku päivä ja ui juku, se on sönkki. Megadrive Sonic. Lord Hakkis. Niin, ensi viikolla jatketaan joku päivä todennäköisesti Return of Samusia. Katsoa tätä peliä, jatkanko vai en, riippuu just siitä kerkeen grindailemaan. Oi oi, siellä Sonic pomppi. Hyppi ja pomppi ja mitä kaikkea Sonic tekeekään. Sonic juttuja. Joo, hei. Mennään luota hakkiksen luo. Hei.